Moi! Mä oon Rauno Miikka, matkailuasiantuntija talo Flowhousesta ja toimin siellä hallituksen puheenjohtajana. Tervehdys, mun nimi on Jouni Kärkkäinen ja mä oon Flowhousen toimitusjohtaja. Seuraavalla videolla me keskustellaan Miikan kanssa Flowhousen toimitusjohtajan hausta. Joo niin, mä soitin sulle keväällä 2017 ja pyysin sulle toimitusjohtajaksi Flowhouse. Mitäs kaikkea meillä on Flowhousella oikeastaan tapahtunut sen vuoden 2017 jälkeen? Niin, Miikka, mitä siitä on 6,5 vuotta aikaa? Kyllä. Aika meni tosi nopeasti ja nyt ollaan tässä vähän taas niin uuden äärellä, niin kuin silloinkin oltiin uuden äärellä. Vähän tunnettiin jo toisemme matkailutoimijalta aikaisemminkin, oltiin sillä tuttuja ystäviä tässä soitto oli miellyttävä ja tarkoitus oli silloin lähteä kehittämään yhdessä sitä ajatusta, että mä lähtisin rakentaa Flowhouseen seuraavaa jatkoa ja tulevaisuutta toimitusjohtajan roolissa. Ja tilannehan oli sellainen, että tavallaan vähän haastava hetkeen silloin tultiin ja lähdettiin rakentamaan oikeastaan uudella tavalla yhtiötä sitten eteenpäin siinä tilanteessa. Taustahistoria oli niin kuin oma, niin kuin kaikilla yhtiöillä on. Yhtiö on kuitenkin jo perustettu 2008 ja pitkä historia niin kuin kaikkinensa tässä. Ja silloin tietysti ihan ensimmäisenä tehtiin aika iso niin kuin strateginen valinta siinä, että fokusoitiin täysin niin kuin matkailutoimijalle tämän meidän tekemistä. Se oli ehkä se ensimmäinen iso niin kuin strateginen valinta. Sen lisäksi, että tietysti saatiin myöskin sitten toteutuksen tueksi hyvää tiimiin uutta osaamista ja varsinkin digipuolen tiimiin niin kuin osaamista ja puolta kasvatettua merkittävästi. Oikeastaan eka vuosi me sitä uutta strategiaa vietiin eteenpäin. Fokusoitiin niin matkailutoiminnasta tekemistä ja luotiin uusia tuotteita palveluita alueelle ja yrityksille. Ja tietysti eduksi myöskin oli se, että päästiin Visit Finlandin yhteistyökumppaniksi sitten toteutukseen siinä aikana ja rakentaa sitten yhdessä myöskin alueiden kanssa, Visit Finlandin kanssa asioita sitten siinä. Paljon asioita. Kyllä. Paljon asioita. Ehkä meillä on tapahtunut paljon ja ollaan koko ajan myöskin kasvettu siinä matkan varrella niin tuloksellisesti kuin taas myöskin niin kuin osaamisen tasolta. Mikä ehkä meillä nyt se, että kun mietitään, että me ollaan vakiinnuttu, miten nyt sä oot jättämässä tuon toimitusjohtajan pesti. Mikä sen taustalla oikein on? No oikeastaan se, että mä koen, että nyt tässä 6,5 vuoden aikana, mitä me ollaan yhdessä tässä tehty, niin kuin täällä tiimin kesken, henkilöstön kesken ja sillä osaamisella, missä me ollaan tässä niin kuin kasvettu ja kehitytty sitten alueiden ja yritysten kanssa tässä toiminnassa, niin mä koen, että se, voisiko sanoa näin, se tehtävä on ja minkä mä itse asetin silloin aikana tälle toteutukselle, niin se on, mä oon saavuttanut se, me ollaan saavutettu se. Ja mä koen, että meillä on nyt semmoinen vahva, kestävä, kannattava pohja, mistä on niin kuin hyvä jatkaa eteenpäin. Ja mä itse koen, että täällä yhtiöllä on vaan paljon annettavaa vielä toimialalle. Ja on paljon erilaisia niin kuin asioita ja palveluita ja ratkaisuja, joissa tämä yhtiö voi niin kuin toimia, kehittyä ja kasvaa. Ja koen, että siinä tulevan uuden niin kuin tekemisen, uudessa kasvutarinassa niin on niin kuin toisenlaisen henkilön, toisenlaisen johtajuuden ehkä paikka yhdessä meidän niin kuin tiimin kanssa viedä sitä eteenpäin. Ihan oikeastaan henkilökohtainen lähtötilanne tässä ja se, että tavoite, jonka itse asetin silloin, niin koen, että se on niin kuin tässä tekemisessä täytyy. Ennen kuin mennään siihen tulevaisuuskuvaan, että mitä Flowhouse on ehkä tulevaisuudessa, niin oikeastaan mitä Flowhouse on nyt, mikä on sitä meidän ydintä. Mä itse jotenkin sanon aika vahvasti sen siinä, että mehän toimitaan kasvutoimialalla, joka tulee kasvamaan myöskin seuraavien vuosien aikana. Ehkä se meidän ydintoiminto, sehän pohjautuu hirveän pitkälle matkakohteen kehittymiseen, kasvuun, parissa toimivien yritysten, julkisen sektorin toimijoiden, projektien, rahoittajien kanssa. Toisaalta myöskin ehkä niiden yritysten, jotka myöskin hyötyy siitä matkailusta välillisesti, niin nehän on niitä meidän asiakkaita. Kyllä. Et jotenkin, miten sä näet, että kun me halutaan rakentaa sitä asiakkaille ja asiakkaiden kanssa sitä kestävää kasvua, niin mitkä ne oli ne meidän valinnat kaiken kaikkiaan? Mitäs kaikkia palvelut meillä nyt onkaan? Tässä 6,5 vuoden aikana me ollaan tietysti käyty useampi niin kuin strategiakausi, voisiko sanoa 2-3 niin kuin strategiakautta kaikkinensa tässä. Ja oikeastaan viimeisimmän niin kuin kahden vuoden niin kuin strategiakauden aikana
me saatiin fokusoitua meidän liiketoiminta 4 liiketoiminnan osa-alueesta. Meillä on selkeät 4 tasavahvaa liiketoiminnan osa-aluetta. Puhutaan siitä matkailuasiantuntijapalveluista, puhutaan matkailumarkkinoinnista, digitaalisesta myynnistä ja ostettavuudesta ja sitten niin matkailutiedolla johtamiseen liittyvistä palvelutarinasta. Ja tämä on ollut se iso tekijä tässä viimeisen 2 vuoden aikana. Ja se, mikä siinä on niin kuin tosi hienoa tällä hetkellä, että ne on tosiaan niin kuin tasavahvoja toimijoita tai liiketoiminnan osa-alueita keskenään. Joo. Että siitä on niin kuin mielestäni hyvä lähteä myöskin niin kuin jatkaa sitten tuleva. Jokaisella noilla liiketoiminnan osa-alueilla näen, että on sellaisia aiheita ja konsepteja ja tuotekokonaisuuksia, joita voisi sitten lähteä vielä niin kuin monistaa ja viemään sitten pidemmälle ja eteenpäin. Joo. Ja mä näen kanssa, että nuo 4 osa-aluetta on kaikki semmoista, mitä toimialaan kestävä kasvu myöskin edellyttää. Kyllä. Meillä ei ole niin vahvoja rutiineja ehkä olemassa siellä yrityksissä, alueilla. Kyllä. Ja käytännössä, että sitä meidän osaamista on kyllä selkeästi niin kuin ihan kasvava kysyntä. Jos miettii sitä, että meillähän on loistava tiimi, meillä on se 7 henkeä, jolla kaikilla on tosi vahva intohimo siihen matkailun kehittämiseen. Ja kysymys on siinä, että kaikilla on myöskin niin kuin se halu oppia koko ajan myöskin uutta. Kyllä. Mä itse näen myös meidän sitten, niin kuin, jos mietitään semmoisia Flowhousen strategisia kyvykkyyksiä, ehkä just semmoinen niin kuin maailmanluokan dataa, mallinnustyökalut, erilaiset niin kuin tavat hyödyntää vaikka fasilitointialustoja. Housebase hyvä esimerkkinä, meidän pitkäaikainen kumppani. Ja se, että meillä on se tiukka tiimi myöskin talon sisällä. Meillä on aika hyviä yhteistyökumppaneita kanssa. Mä näen, että tuossa on aika paljon aineksia siitä, niin kuin, millä me pystytään luomaan sitä asiakkaalle arvoa. Unohdinko mä jotain? No ei oikeastaan tulee mieleen tuossa tietysti meidän niin kuin asiakkaat, joiden kanssa me toimitaan. Niin meillä on pitkäkestoisia asiakassuhteita. Joo. Me ollaan toimittu monien alueiden tai matkailuyritysten kanssa niin kuin useita vuosia. Meillä on niin kuin pitkä niin kuin hyvät syvät asiakassuhteet, voisiko näin sanoa. Ja kertoo mielestäni sitä, että ollaan varmasti tehty paljon niin kuin siellä asioita niin kuin oikein ja oikeita asioita, mutta myöskin on pystytty tuottaa sit sellaista arvoa sille meidän alueelle ja matkailuyritysasiakkaalle, joka on heidän liiketoimintaa tai sitä toiminnan kehittämistä sitten merkittävästi eteenpäin. Sitten ehkä vielä toinen tuohon liittyy myöskin se, että meidän asiakastyytyväisyys on verrattain korkealla tasolla. Että meidän asiakkaat on toki tyytyväisiä siihen paljon tarjontaan ja niihin ratkaisuihin ja tuloksiin, mitä meidän kautta saa. Ja ehkä myöskin, että me ollaan myöskin tyytyväisiä niihin meidän asiakkaisiin. Että kysymys on myöskin molemminpuolinen tahtotila siitä, että halutaan tehdä asioita uusin keino, uusin tavoin tavoitteellisesti. Ja mä oon jotenkin tosi onnellinen, että meillä on tosi mukavia myöskin asiakkaita. Kyllä. Sitten meillä on toisaalta myöskin, että mitä me halutaan olla ehkä tulevaisuudessa. Meillä on taas se 2 vuoden strategiakaus päättymässä tämän vuoden lopussa. Ja me ollaan tehty paljon onnistumisia sen osalta. Ehkä vielä just se, että meillähän se strategian laatiminen ei ole semmoinen johdon projekti, vaan että se on myöskin semmoista jatkuvaa koko tiimin kanssa, keskeisten sidosryhmien ja asiakkaiden kanssa tehtävää työtä. Se on myöskin aika vahvasti semmoista dialogia siitä niin kuin yrityksen suunnasta ja tarkoituksesta, tavoitteista, oppimisesta. Ja mun mielestä tämä on aika mielenkiintoinen paikka myöskin uudelle toimitusjohtajalle lähteä mukaan siihen prosessiin. Ei sillä tavalla, että odotetaan, että hän tekee kaikki, vaan yhdessä mukana. Mitä jos mietitään, että mitä me tavoitellaan tai mikä on se määränpää, johon me halutaan mennä, minkälaisia reittivalintoja ja alustavia hahmotelmia asioista, mitä meidän pitäisi tehdä tulevaisuudessa niin sun mielessä? Se, mikä tässä on niin kuin vahvistanut tietysti viimeisten vuosien aikana nämä niin kuin matkailun tiedolla johtamisen osa-alueet ja siihen liittyvä tekeminen, mitä kaikkinensa tässä ollaan tehty. Mä pystyn tuotteesta ja konkretisoimaan niitä asioita tosi paljon. Mä näen, että sillä osa-alueella on vielä enemmän niin kuin mahdollisuuksia ja ennen kaikkea siinä sen niin kuin tiedon hyödyntämiseen, soveltamiseen ja käytettävyyteen liittyvissä asioissa. Että siellä on varmasti sellaista tekemistä, mitä mä koen, että meidän asiakkaat ja matkailutoimilla laajemminkin niin kuin arvostaisi ja haluaa niitä ratkaisuja siellä erillisten vaikkapa dashboardien tai raportointityökalujen niin kuin sijaan ja niin kuin niiden lisäksi. Miten sitä hyödynnetään ja sovelletaan ja jalostetaan. Se on varmasti yksi iso osa-alue. Niin kuin se tiedolla johtamisen, se johtamisen osa-alue. Kyllä. Että kysymys ei ole pelkästään sitä
niin kuin, että tiedolla itse niin sitä omaa välinearvoa, mutta että kuinka me sen kautta tehdään parempia päätöksiä, oikeita päätöksiä. Johtamisesta ylipäätään. Kyllä. Siinä mielessä kyse. Toinen tietysti on tosi mielenkiintoinen osa liittyy taas siihen niin kuin matkailupalveluiden, matkailutuotteiden myyntiin, digitaaliseen myyntiin, digitaaliseen jakeluun ja sitä kautta myöskin siihen alustaliiketoimintaan ja tietysti meidän Booking Point myyntialustan verkkokaupan strategiaan ja sen toteuttamiseen, sen edistämiseen ja ylipäätäänkin niin kuin miten matkakohteita, matkailuyrityksiä vielä niin kuin edesautetaan siinä digitaalisessa myynnissä ja tuotteiden saatavuudessa. Et siinä mä näen paljon vielä sellaista niin kuin tekemistä ja tavallaan missä niin kuin toimialan kanssa on paljon asioita, missä voidaan vielä auttaa. Et nämä kaksi varmasti on sellaisia, niin kuin, mitkä ehkä päällimmäisenä nousee niin kuin esiin ja mieleen niin kuin tästä niin kuin tulevaa. Ja ehkä jos miettii sitä Suomen matkailustrategiaa, että yhdessä enemmän kestävää kasvua ja uudistumista Suomen matkailuun. Että meillähän on selkeästi, että meillä se matkailun toimintaympäristö muuttuu tosi vahvasti ja on muuttunut. Kyllä. Ja oikeastaan se, että kuinka me taas autetaan myöskin sitä koko Suomen matkailun kehittymistä tunnistamalla ilmiöitä, auttamalla asiakkaita löytämään digitaalisessa maailmassa ne upeat, ainutlaatuiset elämykset ja niin edespäin. Ja ehkä jotenkin myöskin mä näen tosi vahvasti, että meillä ollaan aika alkuvaiheessa vielä tosiaan se, että miten asioita tehdään aidosti tiedolla johtaen ja miten sitten liiketoimintaa myöskin kestävästi kannattavat. Että meillä se kestävyys ei ole pelkästään sana, joka tietyllä tavalla viherpestää, vaan kyllä meillä niin kuin ajatuksena on aina ollut se, että se arvo on kestävää. Annetaan myöskin mahdollisuuksia niille paikallisille ihmisille työllistyä ja niin edespäin ja pitää Suomi lämpimänä. Nythän me haetaan uutta tyyppiä. Kyllä. Me monesti lista asioista, mitä silloin kun lähdettiin miettimään, mikä olisi se niin kuin paras ihminen tähän, niin on tietenkin aina yleensä aika pitkä. Kyllä. Miten sä kiteyttäisit niitä asioita, että mitä sun näkökulmasta se uusi kumppani tähän firmaan niin voisi tuoda taloon ja minkälaisia olettamuksia meillä on hänestä? Kyllä. Varmasti sitten on pitkälti sellaista niin kuin niiden osaamispääomien osalta, niin se liittyy sitten aina vähän niin kuin henkilöön ja totta kai sitten siihen niin kuin keskusteluun sitten kunkin mahdollisen potentiaalisen niin kuin hakijan ja toimijan kanssa. Ne on sitten spesifimpiä kysymyksiä sitten siellä, mutta ehkä semmoisia hyviä niin kuin lähtöjä, mitkä mä niin kuin näen yhtiön näkökulmasta ja on tietysti tämmöinen aika vahva niin kuin arvopohjaisuus, arvojohtajuus ja tämmöinen niin kuin tiimin ja henkilöstön kanssa niin kuin, yhdessä niin kuin toiminta ja tekeminen ja niin kuin se yhteinen kehittäminen, mihin säkin viittasit tuossa aikaisemmin. Että haetaan niitä ratkaisuja aika niin kuin avoimessa ja vahvassa vuorovaikutuksessa tiimiin ja meidän niin kuin osaajien niin kuin kesken. Ja tämmöinen mentoroiva, valmentava rooli käytännössä siinä. Mä näen, että se on varmasti yksi semmoinen niin kuin painotuksena meillä aika iso, mitä niin kuin koen. Mä kiteytin jotenkin semmoinen ihmisläheistä ja uteliasta mentoria. Ei ehkä semmoista sankarijohtajaa, vaan myöskin aitoa ihmistä. Kyllä. Ja ehkä jotenkin tuossa meidän toimialalla, joka tosiaan on siinä niin kuin jatkuvassa muutostilassa ja se toimintaympäristö meidänkin asiakkaiden näkökulmasta muuttuu ehkä vähän liiankin nopeasti. Niin kysymyshän siinä, että mehän pitää olla koko ajan myöskin uteliaita. Kyllä. Ja jotenkin se, että se tiiminkin johtaminen semmoisen avoimin kysymyksiin, uteliaisuuden esimerkkien avulla, että lähdetään etsimään myöskin niitä uusia ratkaisuja, joihin meillä ei aina välttämättä ole itselläkään siihen niin kuin juuri sitä, että tämä on toiminut aikaisemmin, koska me tarvitaan myöskin ehkä uudenlaisia toimintoja. Se ja tuohon myöskin sit oikeastaan voi niin kuin liittää myöskin toisena näkökulmana sen, että myöskin se, niin kuin, meillä on niin vahvaa matkailun toimialaosaamista jo meidän nykyisessä tiimissä, että se ei välttämättä myöskään ole semmoinen tekijä, jota ehkä meidän tarvitsee sillä niin kuin merkityksellisesti korostaa. Se on hyvä, että sitä on, mutta ei välttämättä ole se, niin kuin se ensisijainen näkökulma siihen, että täytyisi olla vahvaa matkailun toimialaosaamista. Että se toimialaosaamista meillä on jo niin vahvasti tässä niin kuin sisällä, että siinä mielessä senkään ei tarvitse olla semmoinen määräävä tai rajaava tekijä millään tavalla tuossa. Mutta ehkä jotenkin se, että me toimitaan hyvin pitkälle myöskin digitaalisessa maailmassa ja se, että meillä se niin kuin digitaalisuuden ymmärtäminen, mitä se tarkoittaa kunkin henkilön kohdalla, niin on aika merkityksellistä.
se on merkityksellisempi mielestäni kuin sitten tässä tapauksessa matkailutoimialan osaaminen, tuntemus itsessään. Että jos näitä arvottaisiin, niin merkityksellisempää tuo. Ja mitä se digitalisaatio niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta tarkoittaa. Että me ollaan kuitenkin enemmän katsotaan asioita liiketoiminnan asiakaskokemuksen näkökulmasta. Ja ei niinkään sitä, että pitää olla tekki taustainen välttämättä. Kyllä. Mä itse ehkä pidän kanssa semmoista ton ihmisläheisyyden ja ton niinku uteliaan mentoroinnin lisäksi, niin ehkä se, me toimitaan hyvin yrittäjämäisesti kaiken kaikkiaan. Meillä on pieni ketterä tiimi, mutta ehkä jotenkin se semmoinen niinku menestysnälkä ja kyky olla luotsaamassa Flowhousea seuraavalle tasolle. Et me ollaan nyt tässä tasolla ja kumminkin tavoitellaan kasvua, mutta me tavoitellaan myöskin sitä kestävää kasvua. Mä näen, että se on yrittäjähenkinen tyyppi, jota me ollaan hakemassa. Ehdottomasti. Et meillä on paljon myöskin se, että pitää viihtyä siinä epävarmuudessa, mitä se yrittäjyys myöskin tuo aina mukanaan. Tämä ja tietysti toimintaympäristössä on aina turbulenssia joka tapauksessa. Mutta kyllä se niinku eteenpäin ajava voima pitää olla semmoinen vahva tavoitteellisuus. Mä näen varmaan, että meillä on aika paljon, että me ei haeta ihan semmoista niinku junioria, että kyllä meillä pitää olla myöskin näyttöjä siitä, että on pystynyt viemään sitä liiketoimintaa kannattavasti myöskin eteenpäin aikaisemmin. Kyllä. Ehkä sitten jotenkin tuohon liittyen siihen niin yrittäjyyteen, niin että myöskin se läsnä, missä sä oot ollut tosi vahva kanssa myöskin siinä arjen asiakastyössä rakentamassa niitä ratkaisuja meidän muun tiimin kanssa asiakkaille. Miten sä näet kanssa, että mikä painoarvo tuon tyyppisellä osa-alueella on sitten siinä toimitusjohtajan duunissa? Varmasti ainakin tämän niin kuin uuden tarinan niin kuin ainakin alkuvaiheessa se on varmasti merkityksellinen rooli. Eli pystyy olemaan myöskin mukana sit niissä asiakasprojekteissa ratkaisujen luojana ja toteuttamassa sitten niitä toimenpiteitä sit siellä niin kuin yhdessä tiimiä, yhdessä asiakkaiden kanssa. Kyllä se varmasti alkuvaiheessa on niin kuin merkityksellistä ja myöhemmin jatkossakin totta kai kyllä sitä kuitenkin on niin kuin saa sen tietyn tarttumapinnan siihen päivittäiseen tekemiseen ja on sillä tavalla tosi niin kuin merkityksellistä olla sit siinä rajapinnassa myöskin. Se tietenkin kysymys taas niin kuin jatkoon, että miten niin kuin yhtiön toiminta taas kehittyy ja lähtee kasvamaan, niin se on taas sitä tulevia niin kuin strategisten toimenpiteiden toteutusten onnistumisen vähän niin kuin mittaria myöskin tietyllä tavalla sitten tässä, että millainen painoarvo sitten jatkossa toimitusjohtajalla esimerkiksi on sitten ihan niin kuin niissä asiakasrajapinnan niin kuin tehtävissä ja toteutuksissa. Mutta näen sen, että alkuvaiheessa sillä on vielä iso merkitys tässä, vaikkakin ollaan niin kuin sillain kestävällä pohjalla tällä hetkellä, mutta mistä lähdetään niin nyt tästä jatkaa, niin on sillä iso rooli. Ja jotenkin, jos miettii, että missä sä oot onnistunut, että meillä on jotenkin se meidän henkilöstökokemus on aika hyvä, meidän asiakaskokemus on aika hyvä, myöskin se meidän taloudellinen tyytyväisyys ja se niin taloudelliset resurssit on hyvällä tasolla ja on pystytty kasvattamaan kannattavasti yhtiötä. Ja varmaan nuo 3 osa-aluetta on myös sen tulevan toimitusjohtajan näkökulmasta, millä mekin myöskin arvioidaan sitä myöskin omistajan näkökulmasta. Meillä on paljon myöskin asioita, niin kuin mihinkä voi Flowhouseen tarkemmin tutustua. Nähän löytyy flowhouse.fi-sivulta. Meillä on myöskin kuvattu ehkä sitä roolia siinä meidän hakemuksessa, hakupapereissa, ja ne kannattaa lukea. Mihinkä asti meillä on nyt aikaa? Milloin me toivotaan, että niitä kiinnostavia yhteydenottoja ja kiinnostavia hakemuksia tulee meille? No nyt on tämä marraskuu 23 tästä niin kuin eteenpäin on sitä niin kuin aktiivisen haun niin kuin aikaa. Prosessi on niin kuin käynnissä ja hakuilmoituksessa on taidettu jokin päivämäärä sinne marraskuun loppupuolelle sitten ilmoittaa, johon mennessä niin kuin hakemuksia ja yhteydenottoja otetaan niin kuin vastaan, että siinä mielessä kannattaa tutustua tarkemmin siihen meidän ilmoitukseen. Ja tietysti meihin molempiin voi olla yhteydessä prosessin aikana sitten ja voidaan keskustella sitten asiasta tarkemmin, kysymyksiä aina tulee ja lähtökohtia, mutta niihin lähdetään sitten vastaan ja lähdetään käymään siinäkin sitä vuoropuhelua sitten niiden potentiaalisten hakijoiden kanssa yhdessä. Ja kyllä mä niin odotan oikein innolla, ehkä vähän jopa kutkuttaen sitä, että kysymys ei ole Jouni.2.0 versiota, joka tulee, vaan jokainen haetaan niitä aitoja ihmisiä, ei sankarijohtajia, mutta että ollaan
myöskin hyvin niin kuin avoimin mielin tässä hakuprosessissa. Kyllä, ja me odottaa mielenkiinnolla, mitä alkaa tapahtua. Tulevaisuus on tulessa. Näin tehdään.